Tämä on tarina siitä, kuinka ihan hyvästä tehtiin alansa paras. Fujitsu ylpeänä esittää Lean johtaminen. Fujitsulaiset noudattavat päivittäisessä työssään Leanin periaatteita. No haluat varmaan kuulla, mitä se käytännössä tarkoittaa. Meillä jokainen on vastuussa siitä, että asiakas saa tilaamansa ja enemmän. Tiimin yhteinen tulos on taidokkaiden yksilösuoritusten summa, jossa jokainen tekijä on yhtä tärkeä. Lean tarkoittaa, että keskitymme vain asiakkaillemme lisäarvoa tuottaviin asioihin. Morjens turha byrokratia, hyödyttömät palaverit, kilometrien mailiketjut ja tarkoitukseton paperityö. Lean tarkoittaa myös, että kullakin fujitsulaisella on yhtäläinen vastuu parhaan lopputuloksen saavuttamisesta. Huipulle tiimi taas yltää vain sujuvan päätöksenteon avulla. Kokemastamme oppineena olemme aina varautuneita yllättäviin tilanteisiin. Hutiloinnin sijaan osaamme ennakoida ja tehdä harkittuja, fiksuja ratkaisuja. Viisas on hän, joka tietää, ettei tiedä kaikkea. No siksi olemme hanakoita oppimaan uusia temppuja toisiltamme. Hölmöähän se olisi keksiä pyörä aina uudestaan, kun sitä voi parantaakin. Ja kun sanat eivät riitä, meidän joukkueet siirtyvät kuviin. Visualisoitua tietoa on vaikea tulkita väärin ja helppo ymmärtää yhdellä silmäyksellä. Jotta osaisimme huomioida kaikkien tarpeet, on tärkeää asettautua toisen asemaan. Siksi tapaamme ja juttelemme jatkuvasti asiakkaiden ja kollegojen kanssa. Ja siinäpä se. Lean johtamisen avulla teemme parempaa jälkeä ja menestymme yhdessä asiakkaidemme kanssa. Ja tällä tarinalla on muuten onnellinen loppu. Fujitsu voitti itse herra presidentin allekirjoittaman laatupalkinnon hyvästä työstä. Tästä on mainio jatkaa. Unohtamatta pitää hauskaa.